3 Iikka Kärsämä, Oulun uinti. Rata 4 Akseli Rautaliin, Oulun uinti. Rata 5 Robin Pirhonen, Oulun uinti. Rata 6 Elias Ruuska, Vieskan uimarit. Ja rata 7 Iiro Ervasti, Oulun lohet. Rata 8 jää tyhjäksi. Toi Ravinilla meni aika huonosti sai. Ja äsken Saanan aika oli 40.01. Erässä 2 uivalta rata 1 Matias Rajavaara, Oulun uinti. Rata 2 Joonatan Votske, Oulun lohet. Rata 3 Tuomas Kärkkäinen, Oulun uinti. Rata 4 Atte Roivainen, Iisalmen uimarit. Rata 5 Kalle Karhunen, Kemin työväen.